täällä Savonlinnan just kun me tuli tänne, sanoi, että käy firmassa, että nyt on hei vaatteita eikä jäänyt kuule pelkästään siihen. Tulee kuule monen näköistä patetista. Onko jotakin siihen rouvaatehommaan liittyvää tässä? BMW Rallisarjan toinen osakilpailu ajettiin Savonlinnan runsaslumisilla teillä. BMW:t olivat jälleen kisan suurin luokka 15 lähtijällään. Kärkikaarti oli paikalla Hokkasta lukuun ottamatta ja muutamia uusiakin haastajia saatiin viivalle. Eräs heistä oli Petri Pousi, joka oli vaihtanut etuvetoisen City-kansan nyt Bemari-luokan autoon. Eli taas vaihdettiin kalustoa. No joo, näin pääs käymään taas kerran. Mitkäs fiilikset Bemarista? No kyllähän tää on. Ihan hyvä herrasmiesautohan tällainen on ajaa. Ajaa ja ehtihän me sillä M3:lla pari vuotta tossa ennen Citykaa, niin tuttu pelihän tää Bemari on. Hieman tehoa taitaa olla kateessa. No on sitä reilu 100 heppaa ylitekin, niin. Mut ihan mukavahan tää tämmönen vakiautokin on. Mutta kaikilla on samanlaiset laitteet alla, niin sitten voi katsella illalla peiliin, jos on tullut tukan. No näinhän se on. Sehän tässä, että kaikilla pitäisi olla samat, ihan täysin samat autot. Niin. Millä mielellä lähdetään tänne Savonlinnaan? No ihan hyvällä mielellä. Mikäs tässä? Katsotaan, miten käy. Onnea matkaan. Kiitos. Avauskisassa hieman yllättäenkin voittoon ajanut Matti Rinne oli ennen kisaa luottavaisin mielin. Makea voitto. Vanhat konkarit saivat nöyrtyä. Mitenkäs Savonlinnassa? No jatketaan siitä, mihin kuhmoihin jäätiin, että koetaan pistää parasta ja katsotaan, mihin se riittää. Varsin hyvin. Noitti onnistuvan ainakin tuolla ekakisassa. No joo, yllättäväkin hyvin, mutta nythän se kausi kun lähtee rullaamaan, niin sitten se todellisuus varmaan sitten iskee, että mikä se vauhti sitten on. Täällä on lunta ainakin reippaasti. Onko se kuinka mieluista? Mitähän talven lunta on ollut? Eli ihan jees. Totta kai. Eihän tämä mikään syksyralli, tämä on talviralli. Ei muuta kuin onnea kisa. Jes, kiitos. Sami Laurilalla oli myös omat keinonsa haastajien lyömiseksi. Jos tätä kisaa ajettaisiin tuolla suunsoiton puolella, niin voitto olisi varma. No en mä tiedä, kyllä Laurikin aika vahvoilla on. Että ystäväni Lasse sitä odotelles, mutta niin. Kyllä nuoriso menee kovaa. Että kyllä räkänokat näytti viime rallissa, että kekkä menee lujaa, mutta yritetään nyt seniorien voittoa ja kolmen nippuun. Ja toki miksei voittoakin, mutta ei se helpolla tuu tässä porukassa enää. Mitäs lääkkeitä voisi rinteen vauhtin keksiä? Ajaa niin kovan aika ykkösellä, että se vetää jaukka mettähän kakkosella, niin se on ainut, että ei varmaan muuten onnistu. Että psykologia? No sitä. Onko kaikki muuten kunnossa? Kyllä auton puolesta, mutta eihän tällainen vanhempi herrasmies, niin se pitää mennä moodihin aina, että se on päivästä kiinni, mutta kyllä mä yritän, että mä tykkään täällä ajaa. Täällä on ennenkin vierailtu näillä nurkilla, joten jotain tuttuakin saattaa löytyä. Joo, ja tiesto on mun mielestä sellaista helposti luettavaa, että se ei ole niin kuin esimerkiksi kuhmoisis, että siellä on niitä myppylöitä. Että mun mielestä tämä niin sopii mulle paremmin. Onnea päivänä. Kiitos. Tuomas Tuuri oli avauksessa hyvässä vauhdissa, mutta lumityöt pilasivat kisan. No joo, vähän lähdettiin liian reippaan otteeseen ykköselle, että oltiin minuutin verran hangesia. Ja sitten siitä alkoi vauhtia löytyä. Toivottavasti löytyisi tänäänkin. Eli jatkettaisiin siitä, mihin jäätiin tuolla Kuhmoisissa? No joo, siitä lähdetään ainakin yrittämään. Siitä jatketaan, mihin viimeksi jäätiin. Vauhti oli tosiaan hyvällä tasolla. Miten, onko paljon jo keritty talvikiusoja ottamaan? No Kuhmoisten jälkeen ajoin eilen lauton kärriin. Että siinä on reenit, että ei ole käyty ajassa missään Kuhmoisten jälkeen. Hyvällä mielellä kuitenkin tänne. Joo, hyvällä mielellä lähdetään. Onnea matka. Kiitos. Myös viime kauden mestarilla Toni Parkkisella meni avausosakilpailu pieleen. Avauskisa. Vauhti oli ihan jees, mutta se jäi vähän lyhyeksi. No en tiedä sitä vauhistakaan, kun ei oltu kärkipaikoille.
Aika lähellä kuitenkin. No lähellä, mutta se riitä aina. Mitä siellä tapahtui? Vähän harjoiteltiin lentokonehommia. No juu, siivet puuttu, mutta laskeutuminen onnistui hienosti. Tasaisesti kaikille pyörille ja pohjiin myöten ja se oli sitten siinä melkein. Nyt on kaikki jälleen iskussaan ja siivet asennettu. Kyllä joo. Nyt yritetään vähän saada pysymään tiessä enemmän. Niin silloin se toimii. Onnea matkaan. Eikin. Savonlinnan kisassa ajettiin ainoastaan 4 erikoiskoetta, mutta pituutta näillä kuitenkin riitti, sillä ajettavaa kertyi reilut 70 kilometriä. Jokisan avauserikoiskokeella oli pituutta lähes 20 kilometriä, joten hereillä oli syytä olla. Avauserikoiskokeelle meidät johdattaa avauskisan nelonen Jukka Alalantela yhdessä Juha Pölösen kanssa. Avauserikoiskokeen nopeita vauhtia piti vanha konkari Lasse Hirvijärvi. Erot olivat erikoiskokeilla kuitenkin pieniä, sillä Tuuri hävisi ainoastaan 1,8 sekuntia, Jukka Kapela 3,3. Aivan tuntumassa olivat myös Jukka Alalantela sekä Toni Parkkinen. Petri Pousi aloitti hyvin ollen avauserikoiskokeella 6.11 sekuntia pohjista. Avauskisan voittaja rinteellä ei kisa lähtenyt hyvin käyntiin, sillä heti avauksessa tappiota kärjelle 34 sekuntia. Laurilan psykologiakaan ei toiminut kuin ehkä omalla kohdalla, sillä minuutin hangessa vietetty aika tiesi huonoa lopputuloksen kannalta. Avauserikoiskokeen epäonnisin oli kuitenkin avauskisan kakkonen Risto Lejoon. Vain hetki näiden kuvien jälkeen päättyy Pemari-hankien syleilyyn ja koska nostajia ei ollut, homma päättyy keskeytykseen. Kisan kakkosekolla oli pituutta 14 kilometriä ja nyt pääsemme Sami Laurilan kyytiin, joka oli avausekon lumitöiden jälkeen päässyt oikeaan moodin ja tykitti kakkosekon pohjat. Kakkoserikoiskokeella ajettiin paikoin pienempää tietä kuin ykkösellä ja se tuntui sopivan ainakin Laurilan ajotyylille. Kakkoserikoiskokeella meni Alalantelan kisapiloille ulosajosta johtuen. Jälleen nostajapula vaivasi näillä seuduilla. Joten aikaa paloi runsaasti ja aika hukkaa oli sitä luokkaa, että matkan jatkaminen ei enää kannattanut. Nopein kakkosella oli avaus-EK:n ulosajostaan sisuntunut Sami Laurila, mutta Pousi oli ihan imussa jääden ainoastaan puoli sekuntia Laurilan pohjista. Parkkinen oli kakkoserikoiskokeen kolmanneksi nopein ja Tuuri oli neljäs ennen Jukka Kapelaa. Hirvijärvi oli kakkoserikoiskokeella vasta kahdeksanneksi nopein ja eroa pohjiin syntyi peräti 23 sekuntia. Taukotuloksissa kärjessä oli Tuomas Tuuri 2,2 sekunnin erolla ennen Toni Parkkista ja 5 sekuntia edellä Petri Pousia.
Kapela oli neljäs ja Hirvijärvi taukotulosten viides. Kympin joukkoon mahtuivat myös Rinne, Hinttu, Jukkola, Laurila sekä Päivärinta. Kauolla Saatingin pultara sitten valot jo keulaan, sillä loppupätkillä oli tiedossa synkkää ja pimeää. Kolmosen rikoiskoe oli erityisen synkkä Tuomo Hintulle, joka joutui heittämään leikin kesken tekniikkavian takia. Nämä kuvat tulevat Matti Rinteen Bemarin kyydistä kisan kolmos EK:lta. Kolmas EK, 13 kilometrin mittainen pätkä ja kärkikaksikko oli tällä erikoiskokeella Parkkinen ja Hirvijärvi. Eroa kaksikolla 1,2 sekuntia Parkkisen eduksi. Rinne kiri tällä erikoiskokeella nyt kolmanneksi jääden pohjista 9 sekuntia ja Laurilla oli 4 sekunnin perässä Rinnettä. Uutena nimenä viiden parhaan joukkoon kiilasi tällä erikoiskokeella Ismo Korkala, jolla yritystä ei ainakaan puuttunut. Tuuri jäi tällä erikoiskokeella 20 sekuntia pohjista ja putosi kärjestä nelospaikalle ennen viimeistä erikoiskoetta. Viimeiselle erikoiskokeelle startattiin Parkkisen johtaessa kisaa ja kakkostilasta väänsivät huikeasti kättä Lasse Hirvijärvi sekä Petri Pousi. Eroa ennen viimeistä EK:ta ainoastaan 0,1 sekuntia Hirvijärven eduksi. Tuomo Hinttu joutui keskeyttämään kolmos erikoiskokeella tekniikkavikaan. Sokerina pohjalla kisassa oli viimeinen EK, jolla mittaa juhlavat 25 kilometriä ja tässä pääsemme sinne Ismo Korkalan kyydissä. Niin Parkkinen oli päässyt hyvään vireeseen ja tykitti tällä kisan päätöserikoiskokeella selkeät pohjat ja varmisti samalla myös yleiskilpailun voiton. Kakkostilan taistelu kääntyi Hirvijärven eduksi, sillä hän oli erikoiskokeen kakkonen ja varmisti kakkostilan 23 sekunnin erolla Parkkiseen. Pousi oli erikoiskokeen ja kisan kolmanneksi nopein jääden Hirvijärvestä pari sekuntia. Tuomas Tuuri oli erikoiskokeen ja samalla koko kisan neljäs häviten voittajalle 0,5 minuuttia. Jukka Kapela oli kisan viides, vaikka Rinne viimeisellä kirikin hyvin jäi kuitenkin vielä 3 sekuntia eroa Kapelan eduksi ja näin Rinne kisan kuudes. Kympin joukkoon mahtuivat myös Laurila, Jukkola, Korkala sekä Päivärinta. Mm-hmm.
Tässä Bemareitten pistetilanne kahden kisan jälkeen. Kärjessä Lasse Hirvijärvi, 38 pistettä. Hänestä 3 pistettä perässä Matti Rinne ja Tuomas Tuuri 10 pisteen päässä kärjestä kolmantena. Sami Laurilalla pisteitä 24 ja vain pisteen hänestä perässä Jukka Kapela. Kympin joukkoon mahtuivat myös täällä voittanut Toni Parkkinen, keskeyttänyt Reiristo Leijoon ja hyvin avannut Petri Pousi sekä Jukka Alalantela ja veli Matti Jukkola. Kolmas paikka pukkaa. Tyytyväinen? Ihan täytyy olla, että eka kisa tuolla uudella autolla ja ensimmäiset kilometrit tuolla Kapela Pirellillä ikinä. En ole metriäkään ajanut sillä renkaalla. Miltä se vaikutti? No ihan nyt varmasti hyvä pyörä kun tottuu, mutta ei ainakaan vielä istunut käteen. Mitenkäs kisa muuten sujui? Menikö ilman kommelluksia? No kyllä niitä riitti vähän. Joka pätkällä osuttiin penkkaa ja siellä mentiin kuin pingispallo niiden penkkojen välissä, mutta onneksi ei jääty sinne. Onneksi pysyi välissä? Kyllä, kyllä. Jos olisi ollut matalemmat penkat, niin sinnehän se olisi jäänyt. Mitenkäs talvi tästä jatkuu? Vieläkö jotain kisoja ohjelmassa tämän talven osalta? No, ensi viikonloppuna ajetaan Kangasniemellä se F-Cupin kisa ja sitten se on meidän osalta siinä. Ei päästä sinne viimeiseen sarjan kisaan ollenkaan. Meillä on hyvän kaveri häät silloin, niin asiat tärkeysjärjestykseen. Oikein. Onnea tästä. Kiitos. Bemareitten Savonlinnan kisa ohi ja nyt oli hieman paremmat tuurit matkassa. No tänään meillä kulki hienosti. Oli hienosti ajaa, niin ehkä kakkosella vähän oli pikkutietä, mutta sekin meni hienosti. Niin mikä siinä? Ajeli vaan. Mitenkäs rengas puri tuolla pehmeässä sportissa? Siinähän se puri, että ei parane poistu siitä. Hyvin meni, kun ajettiin urissa ja siinä pysyttiin. Ilman tekniikan murheitakin kisa ilmeisesti sujuu. Kyllä, ei mitään, kun ajettiin vaan, että Bemari tykkää, kun se ajetaan. Kiitoksia ja onnea. Joo, kiitti. BMW-rallisarjan talvikauden päätöskausi tellaan ensi viikonloppuna Suomussalmella.